Uudenpidon perimmillä hakkuriapä tänään pelaillaan tätä, mikä se onkaan, Growtopiaa. Täällä on vähän kavereita mukana. Ei itse, mä yritän kohdata. Hei, miten täältä pääsee pois täältä paikasta? Mä tuun kohta auttaa sua. Voinko mä saada adit tänne? Mä antaa sinne. Ei ehkä adeja. Miksi? Mä annan tulla tyypille. En mä adeja halua. Eiks mä sovittu jotain äsken? Ei mä sovittu yhtään mitään. Mä annan tulla tyypille. Ville, kelpaaks noin? Joo. Mistä te? Mitä te nyt kauppailette? Kuka sen? Hei, voiks mä tulla sinne pullatkaan? Mä respaunasin. Sä nukut! Mitä noi on? Mitä sulla on? Sä nukut! Mitä noi on? Hei, voiks mä saada adit? Kasperi, et saa adeja, mut mä en osaa muuta hyvää kammaa, kun sä et saa adeja. Sä et muuta hoppin. Ja sama. Kuulita toi. Kato mun lehmää. No. Kuulit. Se on hieno. On hieno. Kyllä se on tosi hieno. Laaserille! Sä saat tollaset. Mun serkku on muuten toi Kaapont. No tossa. Se on toi. Tiedätkö paljon tää lehmä on? En tiedä paljon VL:iä, mut kyllä saattaa olla paljon. Kyllä. Mulla. Mennäänkö pelaa laavaparkkoon, niin mä voin ohjastaa. Heti kun mä saan Ei sitten. Annat se mulle jotain. Minä, juu, annan. Näytä. Mitä? Se saa! Koopopi. Kus mä toi maksaa? Koopopi. Saa vaikka... Koopopi. Ja sitten noin niilon. Ilmatteeks. Nää vikat kengät, please. Okei. Okay. Koopopi, ne on arvokkaat. Ei ne, kun ne valkoiset. Kassu, mä annan sulle kamaa. Ihan jee. Okei, odota, mä tuun kohta. Koska video. Pelkät ne. Noni. Just ne. Akkep. Epintrade. Me tuun tänne. Oho. Sori Ville. Mun tankki meni pois. Koska sä et voi käyttää sitä tankkia, joo, se pysyy samaan aikaan. Et pystyn käyttää. Pystytkö? Pysty. Hei, kassu Trade. Mikä on Ville? Tulkaa. Tätä on siisti. Mä otan nää mustat kengät. Joku lyö mua. Okei. No niin, Trade. Trade. Ville, Trade. Pikkumies lyö mua. Tuutteko te pelaa sitä laavaparkkoa? Mä haluan sulle kassu kamaa. Mä donaan sulle. Ei, itse mä en halua mitään hattua. Saat nää. En. Kassu, eikö sulla parempaa settiä kuin noin joku santasetti? Ei oo. Se ei oo millä nimellä pilattu. Santaset! Hei, missä on Kassu? Kuka on Kassu? Mä oon Kassupoika. Toi yks vaan ärsyttää täällä. Niin, voiks kikata se? Pännääks mä sen? Joo, pännää. Pännääks se sun perheessä. Ei toi kiva. Hei, me tähän videossa tuli vaan trollaamaan. Lyö taas, pännääks. Antaa sen olla tuolla vaan. Haluaako aivan mitä kanssa pelata laavaparkouriin? Me voidaan tulla kohta. Mut anna mulle ensin, Ville, sinä kamaa. No ei mulla ollut. Ai niin, ei sulla ollutkaan muuta. No okei, mennään nyt sen laavaparkouriin. Mä antaa kastulle Winterscarfin ja Strahdhatin. Noniin, täällä, sä tänne. Voitko pullata? Aijaa, se on siinä. Aa, spleffiä. Voitteko pullata? No nyt pääsee tänne ylös. Ylös pääsee. Tuleeks kassu mukaan? Tulkaa pullaamaan mut. Vie respawnasin. Mäkin respawnasin vahingossa. No hitti. Itse bimboa. Tänne tuli lisää tyyppejä, onneksi laavaparkkouri, niin voittaja ei voi vielä varmaa. Ja on se supermies vieläkin täällä. Miten supermies? Hei, onks kellään siipiä? Mulla on Chrismonit! Voi mammo. Mihin myyt?
VL ja Huge. Mä haluun noin palkin, ton palkinnon tuolta. Niin, se on. Voittaja saa sen. Okei. Okay. Kassu varmaan saa sen, koska sillä on siivet. Mä oon täällä. Okei, no niin, milloin aloitetaan? Hoppavi ei saa käyttää. Hoppavi on kielletty. Miksi? Pankki saa käyttää, koska kato, kun sä hakkaat, niin tulee kokeen lähemmäs. Häh? Sä voit pelastaa ton Ville sitten. Hoppavi on kielletty. No voihan... Villellä on hyvä lentys. Pidä sitä vaan käydessees. Okei. Okay. Koska mulla on tankki. Alkaa. 3. 2, 1, alko! Kattokaa nyt! Mitä ihmettä? Sorri, mulla ei ole laavaa enempää! Mikä epin? Mitä mä... Epin! Mitä toi on? En mä tiedä. Mikä tästä puusta tuli? Kertokaa mulle. Toinen! Mitä toi jo? Ottakaa se! Odota, mä otan sen. Noniin. Mikä se oli? Odota, mä katon. Okei, milloin tää päättyy? Milloin tää... Mä haluun voittaa tän! Mä annan sen sulle. Okei. Ai! Yes! Mä haluun tuolla maailmassa! Voitiks mä nyt? Voitit! Ei vitsi, mulla ei siipiä. Kassu, ota! Odota, mä otan kengät jalkaa. Noin. Kassu, myyt sä sen jutun? Mäkin voitti. Mä pullaan sut tänne. Hei, muuten nyt, pystyks sä lentämään? Ei pysty. Mitä? Eikö ookin siisti? Mä voin laittaa. Ei nää pysty, ei nää siivet. Mä ei pidän, pysty! Mä pidän, se on hoidin, että mä pidän riistä mulla? Onks joku tulla? Kuka haluaa uusinta peliä? Hei, minne mun riipperit katsotaan? Ei vielä. Kuka haluaa uusinta peliä? Minä. Onks siinä joku? Okei, uusinta peliä. Hei. Kassu, myytkö palkinta... siipiä tai sitä soda jetpackia? No kus paljon maksat? Soda jetpackin, se hiljentää kun se menet alaspäin, se on siitä hyvä puoli. Mitä vaihat? En mä tiedä jotain. Okei, okay, no tuossa kädeen. Toinen jetpack on mun mielestä VL. Mut saa ottaa jotakin muuta mun puolesta. Missä? Ville! Aika loo. Mä sain... Mä vaihan hoppoviin tolle... Ilmaiseks. Kun näihin kenkkiin. Hei, Sane. No? Sä? Mitäs? Trade, kato mitä mä tarjosin Kassulle siitä soda jetpackista. Kassu kandeis! Miten niin? Noi on paljon enemmän kuin soda jetpack. Kassu kandeis! Hei, mulla on tilaa tässä. Odota, kyllä mulla kohta tilaa. Mä sukerrasin, kun niitä mulla on kotona ihan hirveä. Hei, tässä on 3 VL. Hei, ottakaa! Katsotaan, kuka saa noin eka? Vois mä ottan noin laavaksi? Itsi! Viine, voiks mä ostan noin sulle jollakin? Okay. Saiks sä sen? Ei. Joo. Kassu, please, anna mullekin jotain. Maailmanomistajalle. Ei. Ville, hei, mä kikkaan sut kohta sitten, mä en saa mitään. Hei, odota Trade. Vois sen päästä, jos on hyvä tyyppi. Saat tollaset. Kiinti. No, noitähän mä tarviinkin, kun mä myyn kauppaa. Haluatteko mennä kauppaa kattoo? Kattokaa, täällä on aasi. Hei, voiks mä nyt... sä saat tää soda. Saat soda packin, jos... Tän on ihan sama, mutta en mä nyt... Mutta tuutte kattomaan, että mun shoppes on tää toisessa nurkassa, ja mee kauppaa. Meillä on aasi tuolla kaupassa. Haasi kaupassa. Aasi on legenda. Aasille. Over. Hei, mikä tää on? Mä en myy tätä aasia. Toi on jousipyssy. Okei, kun... Aitaks te ostaa? Ei mulla oo mitään näin. Ei. Ja mulla on reaperit. Myyskö hei, joku siipiä? Tulkaapa miumaa. Se kirjoitetaan näin. Ville, ostat sä noin reaperit. Sä saat alennusta. Hei, tulkaa miumaa, jolo.
kaveri maksaa. Sillä on tosi paljon kamaa. Tulkaa tänne. Kattokaa, mitä siinä lukee. Clothes 1. Mut ei vielä, Ville. Tuo hankki riipperit. Saat siivet. Kus paljon riipperit maksaa? On siellä jo siipiä. Kus paljon riipperit maksaa? Saaks mä? Ai saat, mut sun pitää ostaa. Mulla on jo riipperi. Kus paljon riipperit maksaa? Mullakin on riipperi. Mun haluu ostaa toista. Hei, tulkaa sinne mun maahan. Siellä saa alennusta. Serkkualennusta. Sä saat kassu serkkualennusta. Okay, kassu poikaa. Kus paljon se maksaa? Tulkaa tänne. Mä annan sulle vaikka tämmöt teillä. Miksi? Anna trade. Okei, trade. Ota, tuu tänne päin. Voitteko te tulla tänne? Voidaan kohta. Voitteko te tulla? Joo. Okei, ihan kassu, just. Kassu, venta! Kassu, venta, mene saa kiinni! Vaikka mulla on sun, vaikka mulla on nopeempi. Trade. Noni, laita minkälaisen maksaa. Reaperit. Reaperit, mihin? Sillä on jo ne. Assu, kato. Niin, ilmaiseksiko? Juu. Joo. Serkkualennus. Aika reilu kappe. On hei. Mitä heittää tuonne? Tulkaa tänne Clothes 132. Okei, mennään nyt sinne Clothesiin. Mitä mä heittän? Okei, mitä se... Minne se meette? Clothes 132. Okei. Oota hetki, mulla vähän kestää. Kattokaa näitä vaatteita, miten paljon. Oho. Kassu, tuu tänne. No tuossa on hieno maski. Hei, voisiks mä... Mitä on se 132? Clothes. Kassu, milloin sä lopetat videon? Kohta mä voisin lopettaa. Joo, mut mä voisin oikeastaan nyt lopettaa. Sane, tuu tänne. Kiitos kun katsoit videon, niin muistathan tykätä tästä ja... Toivottavasti näitä voi tulla lisää, jos sitä halutaan, mutta... Saanko mä toin, Ville? Se olisi... Hei hei tästä videosta. Tänne.